Moi! Palataan tällä videolla ongelmaan tarttuviin minä-viesteihin, niiden rakentamiseen ja niiden lähettämiseen. Siitähän on ollut aikaisemmin kurssilla jo puhetta, kun ollaan minä-viesteistä yleisesti puhuttu, mutta tässä kohtaa on hyvä kerrata etenkin tätä ongelmaan tarttuvaa minä-viestiä, koska sitä kautta päästään pikkuhiljaa yhdistelemään ikään kuin näitä viestinnän osa-alueita toisiinsa. Ongelmaan tarttuva minä-viestihän kuuluu tässä käyttäytymisen ikkunassa tuonne alimpaan lohkoon, eli sinne, missä lapsen käyttäytyminen aiheuttaa meille vanhemmille jotain ongelmaa tai epämiellyttäviä tunteita. Ja sitä kautta se on siellä meidän hyväksymisrajan alapuolella. Kertauksena tästä käyttäytymisen ikkunasta, niin tuo ylin lohkohan tarkoitti sitä kohtaa, jossa lapsella on jokin ongelma, huoli, murhe, joka ei aiheuta meidän vanhemmille sinänsä ongelmaa. Meidän tehtävänä on siinä kohtaa näistä vuorovaikutustaidoista ottaa se aktiivinen kuuntelu, auttamistaidot käyttöön. Auttamistaidoista puhutaan vähän sitten myöhemmin. Ja toi ikään kuin toi keskikohta on se yhteistyön ongelmaton alue, jossa joka tapauksessa kyllä käytetään vuorovaikutustaitoja, aktiivista kuuntelua, minä-viestejä, jotta pysyttäisiin ikään kuin pysymään siellä ongelmattomalla alueella. Esimerkki tilanteena tässä tällainen hyvinkin mahdollinen arjen hetki, jossa lapsi leikkii juomapullollaan muualla kuin keittiön pöydän ääressä ja juoksee sen kanssa ja roiskuttaa ja läiskyttää sitä vettä lattialle, joka hyvinkin todennäköisesti meillä vanhempana sitten on ei-toivottavaa käytöstä siltä lapselta ja aiheuttaa meissä epämiellyttäviä tunteita, jolloin se minä-viesti voisi kuulua juurikin näin, että hei, sä tiputat juomapullosta vettä lattialle, että mua väsyttää se, että me joudun koko ajan kuivaamaan sitä lattiaa ja pelkään, että se lattia menee pilalle. Eli tässä tapauksessa ensimmäinen lause kertoo sen konkreettisen käyttäytymisen ja jälkimmäisessä lauseessa tulee sitten se tunne ja vaikutus, minkä tämä käyttäytyminen aiheuttaa. Eli joudutaan huolehtimaan lattian kunnosta ja kunnossa pysymisestä, se on se vaikutus. Ja sitten että tämähän pelottaa ja tietenkin on väsyttävää, kun joutuu niin tekemään. Oli vähän samankaltainen arkinen esimerkki. Lapsi tai nuori on tullut koulusta ja sitten ottanut siinä lelut tai tavarat esille, mutta sitten se on nähnyt harkkoihin jo ennen kuin on ehtinyt siivota ne pois, jolloin ne on sitten jäänyt vanhemman siivottavaksi. Ja tämä on sitä ei-toivottua käyttäytymistä. Ongelman tarttuva minä viesti tässä tapauksessa voisi kuulua, että hei, että kun sulla jäi noi tavarat tai lelut lattialle ennen harkkoihin lähtöä, niin mua harmitti, koska mä olisin tarvinnut lepoa pitkän työpäivän jälkeen. Mä en ehtinyt yhtään levätä, kun mun täytyy siivota ne lelut sieltä lattialta. Eli taas tarkka käyttäytymisen kuvaus, kun jätit lelusi tai tavarasi lattialle. Sitten se tunne, minua harmitti. Ja vaikutus, kun jouduin siivoamaan eikä ehtinyt levätä työpäivän jälkeen. Siellä Toimiva perhe -materiaalin työkirjassa on hyvä harjoitus näistä ongelmaan tarttuvien minä-viestien rakentamisesta sivuilla 34-35. Ja jos sinne ei ole vielä ehtinyt niitä täyttää, niin suosittelen tässä kohtaa vahvasti, että harjoittelisitte niitä. Kiitos ja moikka, ja nähdään taas ensi viikolla videon merkeissä. Voikaa hyvin!